Jee, arvostan suuresti mikrofonivalintaa. SM58. Tällä mä oon opetellut räppää tällä mikillä. Hei, tervetuloa. Mun täytyy sanoa nyt ensi tervetuloa, koska muuten ei kuulu kaikkialle, että ketä mä spiikkaan täällä. Eli aloitetaan sieltä. Kirjailija Miska Rantanen on tehnyt kirjan Pale Facesta, eli Karri Miettisestä. Ja mä olen... Hauska olla täällä. Tervetuloa. Mä olen Iida Simes, mä oon voimantoimittaja ja mä olen myös tuossa Rosebudissa. Ja koska jokainen haastattelu on ainutlaatuinen, niin tää alkoi sillä, että... Tämä pitää nyt saada tuonne tallennettua tuonne tallentimen puolelle, vaikka yleisö saattoi kuulla. Karri sanoi äsken Miskalle, että nyt on niin kuin kaikkein kovimman luokan miksaaja, mitä on ikinä yhdelläkään haastattelukeikalla, eli Hessu Savolainen. Kyllä. Niin, Karri, sanoppa pari sanaa Hessusta. Hessu on antanut valtavan panoksen suomalaiselle soundille, lukuisien kokoonpanojen live tapahtumien keikkojen yhteydessä sekä myös avannut tavallaan ihmisen mieliä senlaisen esoteerisemman merkityksen tiimoilta, joka ääneen myös liittyy. Äänihän on näkymätöntä ja vaikuttaa meihin monilla tavoilla. Kiitos siitä, Heikki. Mahtavaa, mahtava alku. Mutta hei, mennään asiaan eli kirjaan. Kohta käydään läpi muutamia yksityiskohtia siitä, mutta annetaan ensiksi puheenvuoro Miskalle. Kirja on kuitenkin sinun kirjoittamasi, mutta erittäin paljon Karrin puhuma. Eli tätä lukiessa kuulee Karrin eli Palefacen äänen, kun se selittää näitä juttuja. Mä olin teidän julkkareissa, kiitos edelleen siitä. Ja siellä kävi ilmi, että sulla on aikamoinen määrä ollut ääninauhaa. Eli kävikö se niin, että te tapasitte ja sä pistit niin kuin nauhurin päälle ja sitten kirja tuli siitä? Nyt haastatteltava on käsittänyt pikkasen väärin. Näin ei ole tapahtunut. Me tehtiin alussa, me aloitettiin progis sillä tavalla, että me pidettiin pari hyvin intensiivistä ja pitkää keskustelua, jotka meni aika diipeiksi, että minkälaiset välit sinulla on ollut ja kaikki tämä niin kuin sukulaisiin ja näin edespäin. Ja näiden pohjalta, siinä oli litteroitu tekstiä 64 liuskaa, niin kuin rupesin muodostaa sitä niin kuin peruskuvaa, jonka jälkeen me ollaan sitten siirrytty sellaiseen, niin kuin mä oon kuvaillut moneen otteeseen, kirja perustuu 7 kilometrin mittaiseen mesekeskusteluun, jonka lisäksi me sitten niin kuin sähköposteja väännettiin ja sitten muita välineitä käyttääkseen, mutta siis niin kuin, se oli sellaista hyvin niin kuin pallotteleva ote. Se ei ollut se, että mä olisin tehnyt kaikki haastattelut kerralla, vaan niin kuin, se oli sellainen prosessi. Ja se muodostui hyvin nopeasti sellaiseksi hedelmälliseksi ja toimivaksi. Se on semmoinen se mesikeskustelu, että sieltä pystyy tavoittaa sen klangin, miten Karri puhuu. Ja on mielestäni se on aika hyvin siirtynyt. Se on tosi hyvin siirtynyt. Kieli on elävää ja selkeätä ja hyvin luontevaa. Eli kyllä mä ainakin kuulin Karrin puhuvan tässä niin moneen kertaan. Ja vielä mä kysyn Miska sulta sellaisesta asiasta, että sä olit ja kerrotkin kirjan alussa, että te olitte kohdannut vuosia aikaisemmin, että henkilö ei ollut sulle täysin vieras eikä etenkään henkilön taide. Mutta tuliko vastaan matkan varrella, oli se sitten meseä tai juttelua, niin jotain sulle niin kuin täysin yllättävää, että mitä ihmettä, onko hänestä tällaistakin? Varmaan aika paljonkin. Kyllä on varmaan paljon ja se ikään kuin vahvistui siinä niin kuin matkan varrella se, mikä mä oon aikaisemminkin tiennyt, että vaikka Karilla on tietty niin kuin julkikuva ja tunnetaan ärhäkkänä, tupäänä ja sananhalkojana. Ihanasti sanottu. Sananhalkojana, mutta mies on paljon relampi siviilissä kuin voisi uskoa ja monimuotoisempi. Ja jatka vaan, sori. No, mä ajattelin, että nyt voisi Karrillekin antaa puheenvuoro, mutta mä sanon, mikä mulle oli kerrankin yllätys. Mä saan istua hiljaa ja kuunnella. Et sä enää saa, mutta vielä malta muutama sekunti. Mulle oli yllätys se, että sä kerrot tosi kauniisti näitä parisuhdetarinoita. Musta se on niin kuin jotenkin ihan mielettömän romanttista, miten sinä ja Bella kohtaatte ja lopulta ymmärrätte, että
te olette toinen toisille ne kaikista tärkeimmät ihmiset. Ja sitten esimerkiksi semmoisen kertominen, mun mielestä elämäkerroissa pitää aina olla tällaisia juttuja, että sä saat jatkaa tästä. Yhtenä päivänä Bella soittaa sulle, eli hänen vaimonsa tai tuleva vaimo taisi olla siinä vaiheessa, ja sanoo, että tuu heti kotiin. Mitäs sitten oli jotain asiaa? Joo, mutin keikkareissulla Leijonamielen kanssa Kuopiossa muistaakseni. Taisi olla Savonlinnassa. Savonlinnassa. Tämä kaveri onneksi muista. Tämän takia kirjailija pitää olla, että sen faktat on kunnossa. No Savon puolessa kuitenkin. Ja me tehtiin vielä sellainen suunnitelma Tuukan kanssa, että mä jäisin Tampereelle studiolle. Keikkoja oli ollut perjantaina, lauantaina ja sen sijaan, että olisin palannut kotiin Helsinkiin, niin ajateltiin, että mä jään Tampereelle, sitä äänitetään joku biisi. Sitten Bella sanoi kuitenkin semmoisella jännällä äänenpainolla, että musta olisi tosi kiva, että tulisit kuitenkin kotiin, että tulisit nyt kotiin. Tietysti kun oma rakas pyytää, niin silloin pitää mennä, mutta mua jäi vähän askarruttaa, että mitä se oikein tarkoitti, se jännä klangi siinä. Se paljastui sitten kotona, kun mä pääsin himaan. Me oltiin siinä jo jonkun aikaa kimpassa asuttu ja mulla oli vielä rotsi päällä, kun mä kävelin suoraan tietysti sinne kaivattuni luokse, niin sitten se sanoi, että Karri, susta tulee isä. Ja se oli semmoinen niin kuin aika kokonaisvaltainen tunnemyrsky, mikä siitä seurasi. Ja siitä on nyt 13 vuotta aikaa, ja no reilu 13 vuotta aikaa, ja tämä päähenkilö, eli meidän esikoislapsi Rebekka soittaa vaaleanpunaista Stratocasteria ja diggailee Metallicaa ja vittuilee isille. Näin pitkälle on päästy. Onko se hän, joka osaa yhdistää, eli tehdä mashupin Petteri Punakuonosta ja Känkkäränkkänoidasta? Pakko sanoa tässä kohtaa, että tämä on paras kirjahaastattelu, mikä meillä on koskaan ollut. Sä oot niin perehtynyt ja ytimissä tässä. Ei, se on hänen pikkusiskonsa Meeri, joka me havaittiin jossain vaiheessa, että hän taitavasti osaa yhdistellä kappaleita. Esimerkiksi Petteri Punakuono oli poro nimeltään. Se huvittelee syömällä rusinoita ja iskemällä kepillään. Sille voidaan ottaa pienet aplodit. Edes mä en pysty tohon. Toi on ihan mahtava ote. Miska, sitten sä saat kirjailijana sanoa tästä jotain, että yksi kirjan aika olennainen juttu, ja se käy ilmi, kun nyt mä hitaasti uidaan kohti Karri Miettisen taidetta, eli paleface-roolia, niin Karri on aika taitava tulkitsemaan näitä yhdysvaltalaisia, mitäs se nyt olisi, sanotaan, perinnemusiikkia. Ja tässä kirjassa on aika pitkät osiot näitä vaihto-oppilasvuotta ja niin kuin kokemuksia Yhdysvalloista. Eli kerro siitä sinä nyt tekstin tuottajana jotain. No tekstin tuottajana sanoisin, että se on aika, niin kuin kun mä yritin löytää näitä peruselementtejä, miksi Karista tuli paleface, niin se on ihan keskeinen juttu. Siihen on tarvittu jotain aluksi sellaista taidehörhöilyä. Hämeenlinnan omakotitalon kellarissa on tarvittu siellä semmoinen sopiva porukka, joka on virittänyt oikealle taajuudelle. Sitten tämä vaihto-oppilasvuosi Yhdysvalloissa oli sitten merkitsi sellaista niin kuin uuden musiikkiin tutustumista, tai hän tunsi kyllä jo räppiä, mutta se niin kuin väänsi sen niin kuin volyymin siihen samaan paikkaan, ja se naulattiin kiinni, että nyt pysytään räpissä. Ja sen takia mä olen niin kuin paneutunut siihen, koska se on mun mielestä niin kuin hyvin hallitseva ja merkitsevä tämmöinen kilometritolppa. Joo, ja sen musan lisäksi tietysti se oli semmoinen aika kokonaisvaltainen niin kuin pään räjähtäminen, koska 17-vuotias, joka pääsee sitten tuhansien kilometrien päähän kotoa, voi nähdä maailman yhtäkkiä aika raadollisesti, tietysti myös saada monenlaisia kokemuksia siellä ja monet asiat ja se maailmanjärjestys, johon on tottunut, niin saattaa mennä suorastaan päälaelleen, kun ymmärtää, mitä kaikkea maailma pitää sisällään ja mitä Amerikassa oikeastaan monet asiat on aika hullusti siellä ja ihmiset on niin kuin oman onnensa nojassa ja esimerkiksi alkuperäiskansat, intiaanikaverit,
mun koulussa Meskwak-intiaanit kertoi niiden tavallaan sitä omaa kulttuuria, joka avautui toisella tavalla kuin lapsena katsotut western-elokuvat, jossa nämä lainausmerkeissä intiaanit esitettiin pahiksina ja sitten nuori kundi ymmärtääkin, että ehkä tämä asetelma oli hieman erilainen. Meillä yleisesti niin kuin synkkää aika hyvin ja intuitiivisesti, mutta tämä oli yksi sellainen asia, jos mä huomasin, että me ollaan eri sukupolvea, koska mä oon, niin kuin, kun mä oon 6-7 syntynyt, niin mä olin tottunut siihen, tai musta oli niin kuin mielenkiintoista bongata ihminen, joka niin kuin tavallaan ajatteli positiivisesti Jenkeistä ja Yhdysvallasta, koska mä oon niin kuin nähnyt 70-luvulla niitä uutisraportteja, jossa on, niin kuin Amerikan huumeongelmat ovat taas räjähtäneet, murhataan joka sekunti miljoona ihmistä. Ja mä olin niin kuin tottunut siihen sellaiseen niin kuin yle-raportointiin, että Yhdysvallat on niin kuin poor evil lähtökohtaisesti, ja kokis on jollain tapaa paha juttu. Niin, oltiinhan me tietysti Al Pacino-elokuvia nähty ja katsottu Hill Street Bluesia, mutta kuitenkin se mun sukupolven Amerikka-kuva oli enemmän niin kuin Beverly Hills 90210 ja sellaista tavallaan niin kuin Baywatch ja sellaista hyvin niin kuin pintakiiltoista Hollywood-kamaa. Niin siinä tuli säröjä kyllä. Joo, siis Vietnamin sodan jälkimainingit on ollut vielä niin kuin Miskan ja mun lapsuuden aikaan, mutta sä oot just sitten strategisesti sitä niin läpeensä kaupallisessa niin. Amerikkalaisessa kulttuurissa elänyt muovilelujen kasvattamalla lapsi. Mutta tässä tuli nimenomaan, mutta tässä tuli nyt sanottua tärkeä asia, eli alkuperäiskansat, ja sanoit intiaani sanankin, mutta pale face, mikä se on? No tämähän on tosi hauska juttu, koska nyt kun Miska sen tavallaan sanoo, ja kuvaa tätä tässä kirjassa. Hän tarttui taitavasti siihen, että mä oon pikkupoikana tykännyt laulaa Tapio Rautavaaran Ringo-kappaletta, joka on siis vähän niin kuin protoräppiä. Ja hän makasi hiekassa erämaan, oli kuudesti laukeava kourassaan, oli lammikko verta, mä senkin näin, mies kitui, ammuttu takaväin. Tämmöinen western-kuvaus. Niin sehän on tätä samaa jatkumoa tavallaan, ja sitten ne isän kanssa katsotut Rio Bravo ja Seitsemän rohkeaa miestä ja westernit ja sitten tavallaan tämä Amerikan kokemus ja sieltä tuli sitten vähän niin kuin vittuiluna tämä pale face, että se oli aika ennen Eminemia, ei ollut oikein valkoisia räppäreitä, House of Pain, Third Base, kourallinen tavallaan mun näköisiä räppäreitä, se oli vielä afroamerikkalaista tai pok-ihmisten, mustia ja ruskeiden ihmisten musiikkia, niin silloin joku mulle vinoili, että toi on se eurooppalainen jäbä, joka luulee, että se saa räpätä. Kalpea naama! Ja sit se sieltä tavallaan jäi mukaan. Mutta että se on tosi jännä, kun Miska tavallaan ryöppää mun elämän tossa ja asettelee nämä asiat sillä tavalla kilometritolpiksi, niin se on aika selkeä. Ja mä aina välillä unohdan, koska siitä on tullut niin iso osa mun identiteettiä, niin mä aina unohdan ne juuret välillä siinä paleface-yydessä, niin nehän on siellä western-elokuvissa ja Tapio Rautavaaran Ringo-kappaleessa. Eli Miska, pitikö sun niin kuin käsikirjoittaa Karrin elämä uudestaan, kun sä teit tätä kirjaa? No jonkin verran joo. Siis mä yritin, ensinnäkin kun mä aloitin urakan, niin se tuntui ihan toivottomalta, kun se jäbä oli tehnyt ihan kaikenlaista. Ja sitten melkein niin kuin loppuvaiheessa mä löysin vielä jonkun levy, minkä se oli tehnyt. Perkele, tällaisenkin oot vielä tehnyt. Joo, sä sanoit jotenkin hienosti sille, että Karri, tämä sinun touhukkuutesi alkaa hieman jo käydä hermoille, kun paljastui taas joku niin kuin tavallaan. Ja sitten Miska Rantasen pieteetillä käydään asiat oikeasti juurta jaksain läpi. Niin, mä yritin katsoa sitä kaaosta niin ja miettiä, että miten mä tätä jäsennän. Ja sitten se oli tietysti vaikeaa, koska Karilla on ollut monta päällekkäistä produktiota samaan aikaan. Että mä jotenkin kuvailin sitä niin kuin juonen kuljetusta diagonaalihiihdoksi, että välillä menee näin suksi ja paketti menee kasassa. Ja sitten sieltä tulee niin kuin seuraava, sieltä tulee vaikka Rigitik ja sitten sieltä tulee taas seuraava projekti. Ne menee ajallisesti pikkasen päällekkäin, mutta kylmä hermosesti vaan niin jotenkin se meni pakettiin. Ja tämä onhan tietysti jälkiviisautta, mutta kyllä mä uskoisin, että se tarina on aika koherentti. Joo, jos mä tartun tuohon lyhyesti, että jos me nyt ajatellaan kenen tahansa elämää, jos jokainen ajattelee omaa elämäänsä, niin asiat saattavat olla järjestys tavallaan, että asuin Rautatian kadulla, sitten lähdin opiskelemaan, menin tonne, olin siellä Tampereella niin ja niin monta vuotta. Mutta kun te ajattelette teidän koko elämää, niin se ei ole mitenkään jäsennelty tällä tavalla.
niin kuin joskus joutuu miettimään, niin joo, hetkinen, tai on erikoisia käsityksiä siitä, missä järjestyksessä asioita tapahtui tai muuta. Kenenkään elämä ei ole tavallaan, ellette ole sitten käyneet psykoterapiassa johdonmukaisesti tavallaan niin kuin jäsentämässä niin kuin omaa elämääni, niin sen kautta se on ollut hämmästyttävä juttu ja oikeastaan aika sellainen puhdistava ja eheyttävä tämä kirjan tekeminen, koska Miska on oikeasti kertonut mulle, mitä mun elämässä on tapahtunut tai auttanut mua jäsentämään ne asiat paikoille. Pohjois-Aikan eheytyshoidot. Näin on. Kyllä, kyllä. Ja siis eikä maksanut edes yhtä paljon kuin... Hei, nyt on tärkeä mennä tähän visuaaliseen puoleen. Minä kaivoin täältä kohdankin. Se on sivulla 249, mutta en mä nyt rupea lukea teille ääneen. Mutta mulla on tässä tämmöinen T-paita. Ja tämä ei varmaankaan joka paikkaan näy, mutta tämä on tämmöinen hirveän tyylitelty pelle. Tämä on siis Häiriköt päämaja, eli kulttuurihäirinnän. Tämä liittyy Voimalehteen ja mun kollega Jari Tamminen on näitä tuottanut. Ja tässä on Paleface tässä. Ajatelkaa, haastattelijalla on paitsi tähän asti sen pätkämme parhaat kysymykset, myös paita, jossa on mun kuva. Hyvin paneutunutta. No, se on muuten kuvataiteilija, katutaiteilija Scott Carys, joka on tehnyt tämän hienon pellen. Mutta tämä liittyy Emme suostu pelkäämään -biisiin, jota kuvattiin Suvilahdessa eräänä hirveän kuumana kesäpäivänä. Videoa, minkä YouTubeen siellä ollaan. Ja tärkeä asia oli se, että se biisi on tämä Emme suostu pelkäämään, niin tuli pellet kaduille. Eli siis toisin sanoen tämä liittyy Loldiers of Odin, eli LOL, tämä Laughing Out Loud-hymiö, niin lyhenne, niin oli tämä Soldiers of Odin, joka oli tämmöinen äärioikeistolaisten ihmisten semmoinen väkivaltaan lietsova muka turvallisuusryhmä. Ja Karri, sä teit siitä tämmöisen protestihomman. Kerro vähän lisää. Joo, ja tämä oli itse asiassa kiinnostava biisi senkin osalta, että mulla oli tämä kappale, ja sitten mä jotenkin ajattelin, että tämä on niinku tavallaan aktivistinen teko tämä kappale, ja me painettiin siitä 7-tuumanen ihan indiana sitten Häiriköiden kanssa, Jari Tammisen vetämän kulttuurihäirintäorganisaation kanssa. Ja sitten me lahjoitettiin tietysti pelleaktivisteille osa niistä 7:ista. Me ajateltiin, että se on semmoinen siirto, jolla me tavallaan, mä nostan heille hattua tälle inspiroivalle aktivismille, ja sitten me vähän rahoitetaan heidän toimintaansa, tai he saavat rahoittaa niin levymyynnillä omaa toimintaansa. Mutta samaan aikaan mä päädyin sitten keskusteluihin nykyisen levyyhtiön Timo Kuoppamäen kanssa, ja me todettiin, että, tai mä tein levytyssopimuksen sitten Sonin kanssa, ja Timo olikin yhtäkkiä, että ei kun tämä on tämä biisi, mikä meidän pitää julkaista. Kun mä olin tavallaan ajatellut, että tämä on tämmöinen 7-tuumainen ja aktivistinen stuntti, niin sitten Timo päätyikin, tai halusi julkaista tämän isosti. Ja sehän aiheutti sitten aika monenlaisia juttuja, että se on paitsi yksi mun striimatuimmista biiseistä, niin se on oikeasti tämmöinen iso ilmiö, joka syntyi. Ja teki musta toisaalta myös sitten maalitaulun tälle internetin sakeistolle ja äärioikeistolle, että se myös teki musta tämän tämmöisen niin kuin, sanoisinko, ykkösluokan punavihermädättäjän tässä internetin syvässä päädyssä, joka mä nyt sitten siitä asti vähintään ollutkin. Tavallaan se sinetöi mun paikan suvakki ruhtinaana, niin aiheutti myös kuoleman pelkoa ja lopulta johti sitten siihen, että mä jouduin ottamaan turvakiellon mulle ja mun vaimolle, jolla me todella niin kuin ollaan suojattu sitten meidän tai mun perhettä, ettei meidän henkilötietoja tai asumisyksityiskohtia tai muuta saa selville mistä. Et se meni tavallaan aika vakavaksikin. Toisaalta se on myös mun keikkojen semmoinen hilpeä kohokohta, kun kaikki yhdessä tanssivat rakkauden letkajenkkaa ja laulavat, että emme suostu pelkäämään. Mutta se on ollut yksi semmoinen varmaan aika iso yksittäinen kappale ja ilmiö, joka mun uralle on sattunut. Se letkajenkka näillä keikoilla on ensimmäisenä kertaa nähtynä aika häkellyttävä. Epäilemättä. Ja siellä Karrin keikoilla tapahtuu kaikkea muutakin. Hän yleensä laulattaa yleisöä ja yleisö osaa laulaa
biisejä aika hyvin. Helsinki Shangri-La voisi olla nyt, jos mennään tämmöisiin musiikillisiin käännekohtiin, niin se on epäilemättä yksi tämmöinen, miten sä oot noussut ihan isoksi staraksi. Mutta sitten puhutaan loppuun, nyt ei ole enää montaa minuuttia aikaa, mutta muutama sana Rikitikistä. Se on aika keskeinen tuolla kirjassakin lopussa, ja siis siinähän on niin kuin jotain aivan ainutlaatuista, niin kuin Miska kirjoittaa Karin ja haastattelemiensa henkilöiden sanoilla, että yhdistyy räppiä, ja sitten yksi semmoinen juttu, mitä nuorisokulttuuriin ei ole tuolla yhdistetty, on siis big band, jazz, ja ihan tosi kovia tyyppejä. Olkaa hyvä. Joo. Kukas? Kiitos. Mä olin eilen kuuntelemaan Jukka Eskola ja Timo Lassyn keikkaa, ja Tavastian on yksi tyyppi. Kiitteli, että hyvä kirja. Siinä oli Rikitikin tarinakin, kerrotaan siinä kirjassa. Mä jäin vähän epäilemään, että olikohan se lukenut mitään muita osia siitä kirjasta. Se oli riemuissaan, että Rikitikin tarina kerrotaan tässä kirjassa myös niin hyvin. Ja joo, se on siis Valtteri Pöyhösen ja mun ja rumpali Jaska Lukkarisen keksimä juttu oikeastaan. Eli Valtteri Pöyhönen perusti vuonna 2009 Rikitik Big Band -nimisen 18-henkisen Big Bandin, jossa on meidän sukupolven taitavimmat jazzmuusikot. Ja he tekivät yhden instrumentaalilevyn, ja sitten Valtterin ajatuksena oli yhdistää tällaista ehkä Gil Scott Heron beatnik-tyyppistä runoutta siihen Big Band soundiin. Ja soitti niitä biisejä mulle, ja mä kuultuani ne biisi, mä sanoin, että ei tähän mitään runoja vedetä, vaan tähän pitää saada cypheri, mikä tarkoittaa räppäreiden niin kuin yhteistä sessiota. Rinkiä. Ja mä sanoin, että ei, kun tehdään tää. Ja mä olin just hiljattain tehnyt sitten Lindgrenin Tommi ja Redraman kanssa semmoisen biisin kuin Muista. Ja sitten meillä oli ollut semmoinen yhteistyö myös GG Karavan nimisen romanimusiikkia ja räppiä yhdistelevän kokoonpanon kanssa. Ja sitten mä sanoin, että hei, Tommi ja Lasse kuuluu tähän juttuun. Ja soitin niitä pohjia heille, ja sitten tämä syntyi tämä meidän yhteistyö. Siitä me tehtiin 3 levyä, ja sitten juuri ennen kirjassa, ja ne on niin kuin, albumit on, tai mä tykkään siitä musasta hyvin paljon, mutta tämä oli se, niin kuin mikä tulee niin kuin hienona vastapainona sille sitten, että ne on helvetin hauskoja biisejä, ja mä tunnistin hyvälle tuulelle, kun mä kuuntelen. Mua naurattaa joka kerta, mikä se on se kaapattu hip-hop-biisi? Kiristyskirje. Se naurattaa mua joka kerta, kun mä kuuntelen. Mä tuun aina, niin sit musiikissa tulee niinku suu messingille. Ja se mun mielestä täydentää sit hyvää niinku Karin musiikillista profiilia, että kaikkea pitää olla. Mun suosikit on vielä vähän, ja sit se on jatsia. Se on niinku, mä en eka tajunnut, miten nerokas se on jatsia on, kunnes mä yhtäkkiä se jotenkin tuli ihan mielettömänä. Että räpätä voi ihan mihin tahansa musiikkiin. Jos räppää hardcore punkin päälle, siitä tulee räppiä. Räppää progen päälle tai afrobeatin päälle, siitä tulee räppiä. Ja räppi ei ole mikään sellainen juttu, missä toistetaan jotain markkinamallia tavallaan, että tämä myy, tehdään sitä loputtomiin ikään kuin versioita, vaan räppi on sellainen laboratoriokoe, että sitä pitää tavallaan viedä erilaisiin paikkoihin ja tehdä erilaisia kokeiluita siitä. Siitä mun, niin kuin, sitä pitkälti tämä mun 25 vuotta räppiä on niin kuin, ollut, ja Miska on ilmeisen selväjärkisenä selviytynyt tästä järjettömästä urakasta, millä se on yrittänyt jäsentää tämän asian. Ja ilman suurempia päihdeongelmia tai mustia silmiä, niin tässä sitä ollaan. Niin, tai se ei ole kertonut ainakaan sulle. Hei, mutta nyt teillä on aikaa 5 sanaa yhteensä, mutta mä sanon semmoisen asian tästä kirjasta. On toki Paleface-elämäkerta, eli Karri mietti sen elämäkerta, mutta tässä kirjassa tulee tosi hyvin tämmöinen suomi-räpin pikku historiikki siis siinä sivussa, koska kyse on siitä, että ennen kuin Karri ja hänen kollegansa sitten tuossa niin kuin Ysäri 2000-luvulla nousee sellainen laajaan suosioon, totta kai räppiä on
Sano sä Miska eka ja antaa sitten Karri. Mä en osaa vastata tuohon, mutta musiikkiahan julkaistaan nykyään enemmän kuin koskaan ennen, mutta ehtikö kukaan kuunnella? Joo, siis mulla on uusi albumi tekeillä Sakke Aallon kanssa, ilmestyy toivon mukaan keväällä. Sitten mulla on erinäisiä kirjallisia proggiksia. Mä oon tutkinut Amerikan suomalaista musaa, sitäkin sivutaan ja Laulava unionia. Me tehdään Saija-Liina Rantasen kanssa Rosebudille Tuplajuulaisten laulut niminen kirja, eli näiden Amerikan suomalaisen työväenliikkeen lauluista kirja. Ja sitten tietysti Faija-hommat on parhaat hommat, eli siellä lasten kanssa yritän viettää mahdollisimman paljon aikaa ja olla läsnä ja vähän niin kuin siirtynyt tavallaan siitä täyspäiväisestä keikkamuusikon arjesta niin kuin muihinkin juttuihin ja tavallaan yritän laajasti toimia tässä, mutta musa ja läpät koko ajan, kirjoitan muistiin asioita ja koko ajan syntyy uutta. Tämä oli tämmöinen välitilinpäätös tavallaan. Ja sä luet paljon, se käy ilmi täällä. Mutta hei, nyt annetaan seuraaville estraadia. Kiitos paljon, Karri ja Miska. Tuhannet kiitokset. Tämä oli mahtava tuokio. Ja he jää tähän signeeraamaan. Tässä jatkuu sitten ohjelma, mutta olkaa hyvä, tulkaa tähän taakse.